Niin, hyvää iltaa vaan kaikille. Joo, se on tiistää iltakin ja se just vähän kahvi tuli juottu ja iltakahveet. Tässä on ohtalla, että kaveri ilmoittaa, että on kotona, niin lähtee käymään siellä ja jaa. Tälleen. Joo. Tässä. Puotella vaan. Että siis se kaveri ilmoittaa tähän kotona. Joo, ylihuomenna olisi vaalitapahtuma täällä Lahdessa vasemmistoliiton kansanedustaja Li Andersson tulee paikan päälle ja siitä tehdään sitten koko Suomen presidentti, eikö niin? Kyllä, ehdottomasti. Joo, huomenna voisi tehdä vähän laulupidettä tänne YouTubeen ja tuohon Struppatuurin ja Petti sivuillekin. Mutta palautta pitäisi iä. Eikö moikkaa?